lähtee käyntiin. Loistava on tunnelma täällä Tampereen aurinkoisella Tammelan stadionilla. Kaunis ruska värittää stadionilla 99. Saman tien kertymässä juoksutilaa linjan välistä, mutta ei tuossa tilanteessa vielä sitä saa. On saatu nyt uudelleen. Keskustasta Taulo. Hyvät harhautukset ottaa vielä Hännisen mukaan. Päätyrään tuntumasta uudelleen Taulo. Nyt vasemmalla jalalla ei lähde vielä keskittämään. Sitten ajaa hieman karkaa pallon, mutta katsokaa mikä maali! Voi hyvänen aika, mikä ratkaisu! Oho! Siinä kyllä Jesse Ahonen näyttää, miten maali tehdään. Ottaa tuollaisen pikku pompun. Hetki näyttää, että hänen kosketuksensa on niin huono, että haltunut on epäonnistunut. Mutta mitä vielä? Puoli volleista maukas nosto takakulmaa. Ja 0-1 on tosi asia. Jesse Ahonen numerolla 23 on siellä vierasjoukkueen fanien halattelena ja aivan aiheesta. Katsokaa tämän tilanne. Hyvästä Taulun esityöstä. Tästä on vielä laita niin tukossa, että siitä ei päästä etemään. Sitten Taulu ja tuosta Ahonen tuohon pomppu haltuunotto ja sitten tuo ratkaisu, millä se nollataan. Ei sitä meinaa Omar Kärkän siinä vieressä uskoa todeksi, joka häntä on vartioimassa. Tässä vaiheessa näyttää vielä, että tilanne kuivuu kasaan, mutta niin vain sieltä Alamyllymään ja kumppanien nenän edestä. Ja Hilanderkin on yllätetty. Hups, sinne se heilahtaa. Ja näin on. Salaman maali tullut, kun 10 minuuttia on pelattu. Hyvä startti pistämään painetta. Hieman huono syöttö siellä oikeassa laidassa. Ja jälleen päästä päähän mennään. Hyvää vauhdikasta putista meille tarjoillaan täällä aurinkoisessa Tammelan iltapäivässä. Koko kentän seilaa sieltä. Aivan loistava nappisyöttö. Tuleeko vielä keskitys maalille? Kyllä se tulee, mutta viime hetkellä Miettinen saa jalkansa väliin uusi pallo. Ja ai, sitten karkaa viime hetkellä. Viime hetkellä karkaa, taisi olla siinä Rahimi, joka pääsi pystyttämään, vaan ei, kyllä se oli Fredrik Lassas, joka tuosta pääsi kakkoskaroille. Fredrik Lassas, joka tiistaina pamautti voittomaalin Azerbaidžanin verkkoon U21 maajoukkojen mukana, niin nyt sitten ruuti on hieman märempää. Siinä hieno vapauttava syöttö sinne Kastratille laitaan ja hän saa siitä keskityksenkin vielä aikaa, mutta ei tule sitten. Lahtinen ottaa hyvin pallon itselleen. Länkisääri Lahtinen viereen. Meminiikke. Nyt tulisi sieltä. Tuleeko vetopaikka? Hieman revitään. Ei tuomita pilkkua. Kuitenkaan tilanne elää. Alespäin. Köse. Hieman epänostunut veto. Flipperi pallo. Uusi veto. Takakulmaa kohti ja niukasti ohi. Hyvä puti siinä juuri vaihdosta sisään tulleelta Ibrahim Köseltä. Ja hyvä oli tuo Lahtisen esityö myöskin. Tässä tuosta Lauri Alamyllymään yrityksestä tulee jatti Helsingin IFK:lta 2012. Eli 3 vuotta sitten kävi 20 ottelua pelaamassa, kun sitten vapautuu sieltä vetopaikkaa. Keskitys tulee takaa tuohon palloon ja aika niukasti se livahtaa lopulta. Ei pääse Lahtinenkaan sinne sitten venyttämään ajoissa. Hieno pelastus myöskin siinä HIFK-topparilta. Taisi olla Ville Taulo siinä sitten viimeisenä linkkinä estämässä pallon lipumista maalin perukoille. Hyvä keskitys sieltä oikeasta laidasta. Puolittainen vetokin jopa, mutta HIFK:n maali varjeltuu. Emeniikke aivan ensimmäisen miehen, siihen jää tuo pallo. Taisi olla Väisenen siinä, joka pääpelivoimaisena katkaisi tuon keskityksen. Uudelleen mennään. Ilves superjunnutkin siellä pomppivat itäpäädyssä. Hyvä keskitys siihen etukulmalle ja aivan todella maukas on myös tuo Omar Kärin pusku. Kuudes kulma tulossa ja katsokaa tuo etukulma pusku. Loistava on siinä. Hyvin on hajuilla Omar Kärin, mutta sitäkin loistukka Halme, Pekka Siihivolla, Jukka Sinisalo. Isoja nimiä tänään HIFK:n vaihdossa. Sitten hieno syöttö sieltä. On vapautumasta paikka, johon saatu Hilanderin selvitettyä. Ottaa ensimmäisen tilanteen jatkoon. Tulee sitten Ilves-pelaajat ja kolmas tilanne. Ja Hilander saakin selvitettyä. Tuo on siellä aivan vapaassa paikassa Jesse Ahonen, mutta ei pääse toistamiseen tuikkaamaan maalia. Ja
Kastriot Kastrati on siellä tuo hyökkäjä, joka tuosta Ahosen hyvästä esityöstä. Hieno on tuo Ahosen nikkaus ja sitten katsokaa, mikä keilapalloefekti siellä. Keilat kaatuvat ja Hilander on lopulta sitten sen viimeinen moukari, joka selviää tilanteesta voittajana. Tässä maalintekopaikka avautuu tuosta kulmapotkusta ja siinä oli sitten Omar Kärri tai Matti Saari, joka tuosta etualalta pääsi puskemaan ylämummelia kohden, mutta Eriksson on hoitanut tarvittavan. Taululla mennään ja otetaan hetken kuluttua Antti Ojanperä haastatteluun, eli ääntä pilliin. Siitä lähdetään. Lassas heti keskueloilla. Väkisin murjoo itsensä läpi Kastriot Kastrati. Saa uudelleen pallon. Pääseekö keskustaan? Hieman huono syöttö, mutta vielä sieltä avautuu tilaa, kunnes sitten lopulta Tatu Miettunen lähtee kiikuttamaan palloa. Parikymppinen Tatu, jonka syöttö on aika optimistinen. Ihan hyvä tila siinä keskustassa oli, mutta sitten mennäänkin jo toiseen päähän. Hilander tulee vastaan takakulmaan ja siellä on! Aivan todella maukas on tuo veto. Sen antaa meille Ville Salmikivi, 23-vuotias Helsingin oma poika. HIFKissä aloittanut jalkapallouransa, käynyt PK35 hakemassa kanssa vauhtia ja nyt sitten pääsee punanutuille tälläämään jo 0-2 osuman. Todella upea on myöskin tuo vapauttava syöttö siitä. Hienosti ohittaa Hilanderin. Hilander tulee vastaan, ei ehkä sitten aivan kuitenkaan täysillä tule tuohon tilanteeseen. Hieman puolitiehen jää hänen vastaantulonsa. No on tuo vetokin kyllä tarkka ja kova. Todella maukas on tuo Salmikiven ratkaisu. Tyylikäs pelimiehen maalin takakulmaa ja tilanne 0-2, kun vasta 48 minuuttia pelattuna, eli 3 minuuttia ehti vanhentaa toinen jakso vasta. Oho, hipana silloin kuitenkin. Katsotaan tämä tilanne. Ajaa sieltä hieman lipsahtaa Salmikiven jalan alta, mutta vielä pallo elää 16 rajalla. Veto tulee ja sieltä pompata jostain ylös pelaajan jaloista jo takakulmaa, mutta hiuksen hienosti takakulmalta ohi. Ja Hilanderin hikikarpalot ohimalla sen kun kasvavat. Hyvä tsemppi päällä on kyllä edelleenkin Ville Salmikivellä. Hyvin ajaa tuohon tilanteeseen. Tässä hieman kadottaa pallon, mutta ei saa Köyse putsattua. Salmikivi uudelleen tilanteessa kovaa kaatulla ja veto lähtee ja jostain sieltä takapuolen kautta sitten kulmanlipulle menkähdyksellä. Ja syö miestä, kuten ilmeistä näkee. Hyvässä hengessä kuitenkin vielä läpsyt sieltä virkaveljelle. No niin, sitten Juhanssonilta pitkästä aikaa lyhyttä avausta ja kivasti mennä nyt maata pitkin. Lassakselta loistava pallo sinne linjan taakse. Hilander tulee vastaan, mutta peruuttaa viime hetkellä. Sitten tuleeko maali? Kyllä! Sieltä pommittaa Salmikivi jo toisen maalin tähän otteluun. Hän on liekeissä. Hyvänen aika. Ville Salmikivi, 23 vuotta. Hieno ura urkenemassa ja toinen maali on tähän otteluun. Ja kyllä nyt Ilves on lyöty kotiluolassaan. Tupsukorvat alkavat pikkuhiljaa olemaan nyljettyinä. Hilander jälleen on tulossa hieman vastaan. Sitten ei kuitenkaan, ja jostain sieltä ilmeisesti puikoista päättää Salmikivi sitten ujuttaa pelivälineen sisään, ja jos näin tosiaan on tästä kuvakulmasta, sitä ei aivan näe, mutta mikäli se puikoista menee, niin sangin erottinen tatsio on kyllä Ville Salmikivellä. Pelimies vailla vertaa ja ehdottomasti maalintekijän aineesta. Kivkillä maali ahne, kaveri 8 pörsää on heittänyt tällä kaudella, ja oli yksi Mypan avain pelaajista, mutta nykyään sitten tosiaan HIFKissä vaikuttaa. Keskialueelta Miettunen lähtee pommittamaan, se päätyy Lahtisen jalkaan. Lahtinen kääntyy vapaaksi, oi, siinä on kyllä ehkä kierroksen komeen maali. Hyvänen aika sentään Lada Lahtinen, katsokaa hänen viileyttään. Kääntyy vapaaksi, ottaa oikean jalan veto etäisyydelle ja sinne helähtää ylälompakkoon pystypuun kautta. Siinä on kyllä trademark-suoritus tältä mieheltä. Kuinkas muutenkaan Lada Lahtinen maalintekijänä numerolla 23 antaa hieman lohtua nyt kotijoukkueelle. Miettuselta tuollainen puolikas veto, puolikas syöttö ja Lahtinen 16 rajan takaa siitä kaarelta pommittaa kaukaa ja sinnehän se sujahtaa vastustamattomasti. Siinä ei voi muuta tehdä Pauli Kuusijärvi kuin katsoa vierestä, kun mennään jo toiseen päähän, mikä siinä on ollessa. Kyllä tästä nyt Ilves alkaa pikkuhiljaa pääsemään jyvälle ja saa
takaa jo aikaiseksi. Katsokaa, Lassas alkaa siellä ottamaan kipinää. Nyt siellä jo ajotaan Tönimäänkin sitten Lassaksellakin. Lahtinen vanha kettu siellä vielä puristaa kankusta. En tiedä, oliko sitten lähestymisyritys vai provosoimisyritys, mutta yhtä kaikki Lassas käy todella lämpöisenä. Fredrik Lassas, jolla on jo kortti alla. Kaksin kappalossa sinne Lahtisen kanssa, sitten hieman pusua siitä Omar Kärille ja Lahtinen vanha kettu. Ai, oliko käsi nivusissa asti? Kyllä siinä tuollaista miehistä läheisyyttä nyt on molempien toimesta. Ja siitä vielä sitten viimeisetkin flirttailut kehiin. Kyllä siinä aivan selkeä takapuoli puristus oli kyseessä. Monessa työpaikassa toisi jo Lahtiselta, mutta hän saa uudelleen pallon. Hieman ahtaaksi nyt menee tuolla vasemmassa laidassa. Ja siellä HIFKin kannattajat tuttuun tyyliin, ilkikuriset veijarit siellä ovat jo päätyaitaa kiikuttamassa kotiin viemisiksi. En tiedä, lähteekö sitten fanibussiin mukaan tuo aidan pätkä. No on sekin omalla tavallaan arvokas kisamuisto. Ohden sinne ei kuitenkaan Ilves-pelaaja ennätä ensimmäisenä. Kyllä se jatkaa uudelleen, eikä ennätä sitten Kujala tuohonkaan. Ja nyt sitten soi Marko Grönholmin pilli ja Ilves ottaa neljännen peräkkäisen tappionsa. Surullinen tulos kotijoukkueen kannalta, mutta olipahan ainakin vauhtia ja vaarallisia tilanteita molemmissa päädyissä. Stadin kingit pääsevät juhlimaan.